Tervetuloa Jääkiekko-studioon. Suomi pelaa tänään alkusarjan kolmannen ottelun käkikellojen kotimaata Sveitsiä vastaan. Ja me päätimme, että jätämme yhden illan Hartwall Halliksen kanssa väliin ja tulemme tänne kansan keskuuteen. Kamppiin Elmo Sports Bar & Grillin, jossa Jääkiekko-studiota siis tarjolla. Mukana muutama super mega jääkiekko-asiantuntija ja kasallinen turakaisia, joten ei muuta, mennään sisään. Aika miehekkäin. Suomi avaa ottelun väkivästi ja tekee turnauksen ensimmäisen ylivoimamaalin. Märkä Simo, kommentit Suomi avaus maalista. No tosiaan siinä Immonen voitti hienosti aloituksen jälkeen. Mikke suojasi vielä lyhyellä kädellä hienosti kiekkoa, laittoi viivaa, pakki. En muista kuka pakki oli, mutta laittoi tommosen maalin takasyötön siitä. Ja Immonen hienosti otti vielä haltuun ja siitä niin viimeisteli kauniisti 1-0. Ja sama ketju on siellä tekemässä toista maalia heti minuutin perään. No niin, tää kertoo just siitä, että kuinka huikea pelaaja Mikael Granlund ja kuinka huikea koko ketju on, että se toimii edelleen niin kuin nähtiin viime keväänä, että tästä on hyvä jatkaa Suomen peliin. Ensimmäinen erä Suomi-Sveitsi-ottelusta pelattu ja Suomi johtaa Jarkko Immosen ylivoimamaalilla ottelua 1-0. Elmo Sports Bar & Grillin jääkiekkoisäntänä toimii jääkiekkoleijona numero 98 legendaarinen Matti Haagman. Matti, miltä ottelu on näyttänyt tähän mennessä? No joo, eihän toi niin kuin sanotaan näin, että kyllä mä enemmän Suomen todottaisin vielä, että eihän toi helppoa ole tietysti, että kaikki muutkin maat yrittää voittaa ja tasot on noussut tuolla Keski-Euroopassa ja näin poispäin, mutta no hei, yhtään maali ei mennyt vielä omiin, että näyttää hyvältä. Matti Haagmanin isännöimän Elmo Sports Bar & Grillin jääkiekkostudion kolmas asiantuntija pelikanssissa tänä vuonna hopeata voittanut Max Wern. Aika mielenkiintoista 21 sekuntia tähän toiseen erään ensimmäiselle kolmannekselle. Joo, aika yllättäen tuli, Suomi pääsi heti kaventaa perään, että se oli tosi tärkeet varsinkin henkisesti noille jätkille, että mitä nopeammin, sitä nopeammin ja ettei kande jäädä murehtii kuitenkaan, että omissa soi. Tekikö suomalainen puolustaja mitään väärin tuossa tiputtaessa, kun Sveitsi tuli NS2 yhtä vastaan? No ne on jo vaikeit paikkoja aina, kun sieltä tulee kaksi kaveria täyttä höyryä ja siinä on vaikea aina päättää, että kumpi on se vaarallisempi. Että tällä kertaa oli hyvä kaveri ja laittoi kiekon verkkoon, että ei kaikkikaan laita tuosta suorasta hyökkäyksestä sisään. Niin siinä vastustajan liha ei riipu sen jälkeen. Olemme toisen erän viimeisellä vitosella, kun Suomi niittaa 3-1 maalin. Ja märkä Simo, nyt saat vuolaasti kehua entistä joukkuetoverisi Miikka Granlundia. No joo, siihen oli heti tilanne lähti siitä, kun Mikke heitti semmoisen päätökiekon, mihin oli helppo Immosen mennä. Et siinkin on nähtiin, kun mikä on pelimiehen ero normia jää. Että heität semmoisen päätökiekon, mihin kaveri ehtii. Siitä niin Immonen ryösti kiekon, käytti Pesosella uudestaan Granlundille. Granlundit maaginen syötti taas maali eteen Immoselle ja siitä läheltä ylös lumikasa päältä. Mikke ihan huikea pelaaja, ollut taas ihan dominoiva pelaaja. Mä tiedän mistä ei löytää tuota vaihdetta koko ajan lisää. Ja sehän me kaikki tiedetään, että kun pelit koveni, niin kovenee myös Mikke. Että oli tasa mikä tahansa, jokainen on epäilystä aina. Että pystyyköhän se, pärjääköhän se, mitä näyttää, ihan hyvä. Suomi siirtyy 4-2 johtoon illan toisella ylivoimamaalilla ja itse on ollut vähän huolestunut tuosta ykkösketjun meiningistä. Jussi Jokinen ei tuntunut toimivan siihen ollenkaan, mutta nyt näytti hyvältä. Joo, siinä Juuso Hietanen hienosti toimitti kiekkoon maaliin yksinkertaisesti ja Jussi Jokinen pääsi ottaa ribari siitä ja tarjoili hienosti Valtteri Filppulalle ja Valle pääsi iskemään maajoukkueuransa ensimmäisen maalin, mikä tekee varmasti gutaa. Antaako tämä vähän lisäaikaa ykkösketjulle, että pidetään se koossa? Joo, se antaa varmasti lisäaikaa, ettei kunnit joudu tuonne pressboxin puolelle. 4-2, 10 jäljellä. Toivottavasti ei jouduta enää pöllisemään, vaan Suomi nappaa helpot 3 pistettä. Kai voidaan sanoa tähän kliseesti tälle jääkiekko-termeen, että taistelu on tauonnut ja Suomi ottaa 5-2 voiton Sveitsiä vastaan. Max Wern, kerro, minkälainen ottelu oli sinun mielestäsi? Oli mun mielestä tosi hyvä matsi. Että hyvä tempo oli koko pelin läpi ja Suomi hallitsi taas koko matsiin, että oli hauska nähdä, että tuli vähän enemmän maaleja. Sim Liivik, onko mitään osa-alueita, missä Suomen pitäisi parantaa? Missä näet
että olisi jotain pieniä heikkouksia? No mun mielestä hyökkäyspeli on ollut mainiota ja veskaripeli ihan täyttä elitismiä. Ja mun mielestä ehkä jos joku pieni tommonen parantaminen, viilaus, niin ehkä puolustuspeli, siellä oli ehkä semmoista semisekoilua välillä, että puolustus ehkä peli olisi semmoinen, mitä voisi ehkä enemmän kehittää vielä eteenpäin, kun mennään. Kovat maat tulee vastaan, Keslavit, Helsingin yön tämänhetkinen kuningas ja muut kaverit, niin siihen ehkä pitäisi vähän kiinnittää huomioon. Matti, 3 ottelua pelattu, Suomi voittanut kaikki. Minkälaiset fiilikset jatkoa ajatellen? No totta kai erittäin, erittäin hyvät fiilikset, että hei, 3 peliä, 9 paunaa. Niin enempää et voi saada, mutta pikkasen pelottaa toi, sanotaan toi, että ei Suomen peli kumminkaan ole niin kuin ihan raiteella. Et meillä on onneksi 2 maailmanluokan maalivahtia ja okei, tänään meni ensimmäiset maalit meni tuonne Suomen päähän, mutta on Sveitsi vähän parempi joukkue kuin Slovakia ja näin poispäin, että, mutta erittäin hyvät fiilikset. 3. alkusarjaottelu Sveitsiin vastaan, 5-2 voitto. Matti Haakman, Sim Liivik, Max Wärnand, tuotas hyvää komppausta, mitä kentällä oikein tapahtui. Suomen seuraava pelihan on torstaina ja silloin vastaajana taitaa olla Ranska, joten jos halukkaita, niin tervetuloa Elmo Sports Bar & Grilliin Kampin metroasemaa vastapäätä. Elisa.